Mulla ei ole mitään käsitystä, että saanko mä tällä uudella kameralla minkälaista kuvaa. Ja tää on verrattain aika iso silleen, että mä tarttisin tähänkin kaksi kättä. Mä en tiedä miten tää onnistuu. Onnistuuko tää mitenkään? Ei. Tää jää lötköttelee. Mä joudun nyt tekemään tälleen ja mä en jaksa nyt ruveta tän kokoisia videoita ainakaan leikkelemään. Tää tekee niin saatanan isoa, mutta sanotaanpa näin, että mä luulen, että tää kyllä muuten tosi hyvää kuvaa tekee, mutta on tää vähän, sanotaan tällaisiin tilanteisiin, tää on kömpelö tää kamera, mutta eihän tää tällaisia ole tarkoitettukaan, mutta näitä tällaisia tilanteita, että tarvitsee saada kuvia jostain liikkuvasta kohteesta tai jotain niin muuta kuin sarjatulta vaan peliin, saatana. Saakohan tässä muuten otettua kuvaa samalla kuin tästä videoihin? Mitähän täällä muuten tapahtuu? Ja toinen hauska huomio on sitten se, että näkyykö se tuossa videossa kuinka? Niin. Meillä on nyt ne kahvit loppu. Tääkin on. Miksi te ei voi tehdä? Eikö yksikätisiä ollenkaan huomioida missään purkeissa tai missään vai? Vittu, tää on vaikeeta. Ihan oikeesti ihmiset, tää kuvaaminen ihan tollain niinku. Onks täällä nyt saatana? Katsotaan vielä jos yhden kerran sais. Mut kun mä taidan kuvata kaikki nää kahvikeitoksenikin. Mikähän tuonne tuli joku ihme A+-teksti tuonne näyttöön? Miten paljon tässä kestää muuten akku tässä kamerassa? Perkele, mä oon kuvannut tälle jo jumalauta ihan älyttömästi ja tää väittää, että täällä olisi akku vielä. Nyt se on loppu. Kattokaa. Kahvi on loppu. Nyt pitäisi jostain saada sitä kahvetta. Vittu kun se mokkamasterikin meni ja hajoi. Otetaas tosta makkara. Nyt tää ylety mun. Mä pidän tätä kaulahihnassa tarkoituksella tätä kameraa. Ettei vaan tapahdu mitään fronttia. Ota kiinni. Sinne meni. Nyt mä oon kohta kahvia. Käydään katsoa muuten minkä näköinen on studio. Vähtärontti vähän väistä. Kun tuutte käymään täällä meillä, niin tästä saa kulkaas valoa tähän vierastilaan ja tälleen. Mä yritän tänään vähän siivota. Meille tulee vieraita tässä kuitenkin. Ja toi mun piti ottaa Helsinkiin mukaan, mutta onneksi sitä nyt ei sitten tarvittu. Onneksi kaikki pelas niinku melkein kuin elokuvissa. Ei kovin paljon olisi tarvittu tota säkää lisää, niin homma olisi mennyt ok. Siinä on hyvää musaa. Ja tuolla on tollasia tekstejä kirjoiteltu tänne meille. Moi. Täällä pitäisi siivota, mut kun mä oon niin helvetin huono siivoa. Mikähän tietokone tämä muuten on? Tää on se mun videovalvontakone. Tästä pitäisi tehdä vähän tehokkaampi videovalvontakone. Siellä olisi niinku kuulkaa. Ahaa, tää ei nyt suostu tarkentaa tässä valossa. Laitetaan tästä vähän lisää valoa. Tukes hyväksytty kytkin. Kun olisi noita parempia kytkimiä, mutta kun ei niihin ole nyt ollut varaa. Semmonen kone. Laitetaan se pelaamaan. Tällainen tää Pasiraadio nyt sitten on. Täällä on vähän tälleen vedetty. Ainoa konsti muuten nykyään enää saada näitä johtoja tästä jotenkin siististi piiloon. Tehdä tonne joku hakanen vaan ja menkö siellä. Ja sitten kulkeko tosta tota läpi. Ei voi mitään. Sen. Ai se rontti meni siihen. Rontti. Niin, ova siinä. Ole vaan siinä köllöttömässä. Rontin sohva. Ronttipojan sohva on siinä. On sohva. Oliko hyvää makkaraa?
Rontti, makkara. No ei siellä nyt on makkaraa, olisit istunut siinä vaan. Mutta tällästähän se, kuulkaas, immeiset on. Voiko sitä kahvia nyt tulisi jostain? Aamulääkkeet on jo otettu ja silleen. Rontti, väistätkö vähän? Mun pitäis keksiä ihan oikeesti tolle joku paikka. Mä luulen, että sen paikka on täällä studiossa jossain roikkumassa. Pitäisikö se laittaa esimerkiksi vaikka ei se seinälläkään oikein ole hyvä, siis tossa seinällä. Mihinköhän sen laittaa sellaiseen paikkaan, että se näkyisi hyvin. Tostakin se voi tippua. Tosin tohon voisi kyllä ruveta mättää kaiken näköistä. Siinähän on jo niin joutavaa tilaa. Ei vittu, se ei ole hyvä, kun se tippuu siitä. Mihinköhän tän nyt ihan oikeasti laittaisi? Täällähän olisi ylimääräistä tilaa. Jos jollain saisi, millähän tän saisi muuten kiinni? Ei millään. Täytyy vaan jotkut lipsuttimet keksiä. Tässähän olisi ihan hyvä paikka sille. Joo. Täällä laittaa ton tietokoneen tosta päälle. Tääkin on lähtölistalla muuten toi kone. Toi on niin onneton kone, että mä pistän sen kyllä helvettiin. Tänään en ehtinyt näköjään syömään. Tuli toi herääminen niin myöhäisen. Nyt mennään kokeilemaan, että jos tää video ilmestyy ennen kello, mitä mä sanoisin, ennen 4 maisemiin, niin silloin tiedätte, että toi mun kortinlukija tuolla osaa lukea tätä, mut jos ei ilmesty, mihinkä mä nyt laitoin sen kupin, kahvikuppi olisi kiva tuolla. Oho. Tukaas ihmiset, kun mitäs takia tätä tuli näin vähän olosesti tätä kahvia? Taisi tulla aika vahvat kahvit. Joo, on tää kiva kamera, täytyy sanoa. Tässä on vaan oikeesti mun mielestä niin, minulle niin helvetisti niitä kaiken näköisiä. Saaks tän käännettyä näin? Rontti, tees vähän tilaa. Hei, tuus tänne. Tässä on niin paljon näitä vipuja tässä vehkeessä, että sen takia tää on vähän tällainen hankala. 7 minuuttia, 8 minuutin videohan tästä nyt sitten tuli ja mulla on muuten tuolani sellainen viritelmä, että mä näen, vittu kun mä aina etin zoomia, mutta kyllä tuu käsinkäytä. Mä näen tuolta myöskin ohjelman, mutta mä näen myöskin tuolta ja silloin jos meillä on pasiradio päällä, niin meillä on myös tuolla monitori ja tuolla ylhäällä monitori ja tuolla on yksi monitori. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos.